Meikä tilaa kaakata täällä vanhassa koulussa. Mutta on Pekka. Kato, Pekka, moro. Moro. Miten me teemme? Hän sanoo yksi hyvä syy, miksi tänne kannattaisi tulla opiskella. Suomen parhaat opettajat. Niinpä tietenkin. Tämä on ennen. Ja tämä on jälkeen. Kädet kunnolla. Ei riitä vähäinen käsien pesu. Kato kuin kiiltä. Se on näin taikina, tälleen näin. Ei sitä katsota tuokkaan lisää. Moikka Andreas, miten menee? Moi. No, miltä tää näyttää? Eikö ole hyvännäköisiä? On. Hienoja ässiä tulee. Mä niin haluan. Saako tätä syödä jälkeenpäin? Vai meneekö tän johonkin myyntiin? Hyvä Andreas, näyttää hyvältä. Luovut vähän tällä alalla saa käyttää myös. Niin on. Pulla pitko. Onko tässä joku oikea tekniikka? Se pitää rullata. Mä maksaa sen tästä. Eli leipomo on töihin. Ruskalehti ja näyteikkuna. Selkeä. Tää on liiketalous ja me nyt maalataan lehtiä. Tietysti te annatte tänne. Me tehdään joka päivä. Maalataan lehtiä. Ja kyllä me tehdään täällä aika paljon muutakin. Opiskellaan myös sitä liiketaloutta ja tuota... Mikä on sun lemppari puoli tässä koulussa? Varmaan se on se kahvila ja tilat on hyvät. Sitten tietenkin opettajat tuossa hyviä asioita, niin täällä on asiat aika hyvin. Totta. Mä teen tässä julistetta, jossa näkyy, että mä olin mukana tekemässä tätä näyteikkuna. Mä kyllä taidan tämän kanvan käytön. Tässä on nyt tämmönen lämmin tunnelma. Ja tää tuo sitä... syys kautta esille. Kato, nyt tuossa auttoi jokin hotelli ja mulla onkin vähän parempaa päällä. Mennään katsomaan, mitä me tehdään seuraavaksi. Nyt me tutustaan matkailualan toimintaan ja mulla on tällä hotellin vastaanotolla. Tervetuloa Sokos Hotel Arinaan. Kiitoksia. Okei, minkälaista majoitusta etsit? Yksi yö olisi yksi mielessä yö. Ja kaunis huone. Kaunis huone. Sitten pitää pyytää se majoitusilmoituksen näistä. Tämmönen lapuke pitää täyttää. Tuo annetaan asiakkaalle. Siinä olkaa hyvä. Kiitos. Voit sanoa, että huone löytyy tuosta neljännestä kerroksesta. Huone löytyy tuosta neljännestä kerroksesta. Aamiainen on kolmannessa kerroksessa 7:30. Aamiainen on kolmannessa kerroksessa 7:30. Ja no sitten niin. Voidaan toivottaa mukavaa oleskelua. No, mukavaa oleskelua täällä ja hyvää päivää. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. No, miten mulla meni? Olisiko minusta tähän? Oikein hyvin. Kyllä. Olit rohkeasti mukana ja se on tärkeä juttu tällä alalla, että osaa tarttua toimiin. No niin. Okei, eli matkailualalla toimitaan myös matkaoppana, eikö ollut? Joo, kyllä. Mä mietin, että voisitko toimia tässä nyt pienenä oppaana? Joo, totta kai. Mennään katsomaan. Tiina, missä me nyt ollaan? Me ollaan nyt tässä Oulun tuomiokirkolla. Aika iso. Niin kuin asusta näkyy. Nyt ollaan opiskelijaravintola Hilikussa. Nyt on jälkiruoantekokilpailu. Minä vastaan 3 oppilasta. Mä näytän, miten tämä homma hoituu. Se on nyt valmis. Onko tämä mikä tässä ratkaisu? Se ulkonäkö vai maku? Varmaan ulkonäkö. Yes. Mitä me tehdään tässä? Tässä laitetaan nyt lakkaviiniä tähän 8 senttiin ja sitten mitataan tuon. Okei. Okay. Miten tätä kannetaan? Ihan tällä tarjottimella. Okei. Okay. Mua jännittää, tätä tipahtaa ehkä kohta. Tässä okay. Teille lakkaviiniä. Olkaa hyvä. Kiitos. Tässä teille jälkiruokaa. Olkaa hyvä. Antakaa ensin naiselle. Jälkiruokaa on hyvä. Kiitos. Asiakas on tilannut kahvi, joten nyt meidän espressokahvi, joten nyt tehdään espressokahvi. Käsi selän taakse. Lähestymme asiakasta. Annetaan naiselle tällä kertaa. Oikealta puolelta, muistakaa. Tässä teille espresso, kahvi. Kiitos. Olkaa hyvä.
Nyt me annettiin asiakkaille viinilasillinen ja espressokahvikuppi. Ne ei tippunut lattialle, eli kaikki meni hyvin, ainakin minun mittapuulla. Osao. Kaikki on mahdollista.